Moi vaan kaikille, meikäläinen nyt tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Pelataan taas Riverton Castle mapissa Kitillä Barbarian ja yksin taas tällä kertaa. Tervetuloa pitkästä aikaa. Tästä on ollut pari päivää, kun me ei ole, me ollaan viimeksi pelattu ja lähdettiin silloin vissiin punaiselle päin. Lähdetään me tällä kertaa vihreille. Vihreille päitä. Lähdetään vihreille päitä ja katsotaan, mitä sieltä saada. Oh my god, nyt on hyvät kamat. Nyt tuli niin hyvät kamat. Ai, nättiä, tosi siistiä. Laittaa kamoja vähän päälle, et meitä ei heti tapeta. Tote jäädään hakka, koska sillä oli Iron Chestplate. Ei kannata laittaa noin hyvää kamaa kummiskaan päälle. Toki mä tein ihan saman virheen itse just, mutta ei se haittaa, se ei nyt ole meiltä pois. Ei ole meiltä pois. Jees, me saatiin kivimiakkakin. Eli meillä on nyt niinku melkein puolet armor-palkeista täynnä. Meillä on timantti, kivimiakka. Nyt näyttää menevän ihan hyvin. Ja nyt löytyy nahka chestplate meillä. Syödään vähän se ja mennään. Vähän luuttailee näitä taloja ja sit katsellaan, että jos me saatais tästä vielä hyvä peli. Hyvä voitto meille, koska viime videossa niin pääsi vähän käymään silleen, että me ei voitettu siinä mitään, mutta se oli mun mielestä silti ihan kiva video. Omasta mielestä ihan vaan sen takia, että pääs pitkästä aikaa pelaamaan. Se oli ehkä eniten se, mitä mä siinä odotin ja mistä mä tykkäsin siinä videossa. Mutta siinä kaikki sitten, mä en tiedä kuinka moni tästä, tai kuinka moni ylipäätään sitä kattoo. Siinä on varmaan alle 100 näyttökertaa edelleen, mutta siinä oli vähän se onkelma, että siinä ei oikein ääniä kuulunut. Ja osa syy oli se, että mä en katsonut mun ääniasetuksia kunnolla ennen kuin mä aloitin kuvaamaan. Mutta todella, todella iso syyhän siihen oli se, että mulla oli yksinkertaisesti, mun oli pakko olla hiljaa, koska oli keskiyö, kun mä kuvailin sitä videoa. Niin, mä en voinut oikein puhua kauhean kovaa. Ja sit se näkyi siinä sillä tavalla. Tyhjennetään vähän tänne meidän varastoja ja mennään tonne päin. Voisin haluta luuttaa noita taloja tuolta. Meillä on 6 arvoja, pitää mielessä. Mä en oo näissä taloissa käynyt niin pitkään aikaa. Tää oli aina se mun Gouchi-talo silloin, kun mä aloitin Minecraftin pelaamisen. Mä aina juoksin tänne heti ensimmäisenä, ja tässä oli aina jossain chesti. Nykyään näköjään sitä ei oo täällä, mutta siinä oli aina chestiä. Sitä aina oltiin silleen jes. Sitten joku seurasi ilman asetta, se hakkas kädelle ja saatiin siitäkin tappoa. Ja sit toinen oli nää 2 taloa. Näitä ei näköjään enää edes oo molempia. Tää on näköjään lukittu tää. Mun mielestä siinä oli 2 taloa. Joo, en tiedä mitä on käynyt. 6 pelaajaa enää elossa. Ai jaa, mulla on 1 tappo vasta. Pitäisikö meidän mennä vähän tappele? Mennään pistelee porukkaa vähän palasiksi ja sit voidaan taas höpötellä vähän lisää. Se taitaa olla tällä talossa. Se ei edes oo täällä talossa, onko se ihan tosissa? Satuttaja on se Minecraft-nikki. Wow, satutpa samaa paljon. Mä en saanut sitä tapettua. Ai. UFC is about to start. Mä en saanut syötyä sitä mun kakkua. Sillä on joku 1.14 versio. Tai vastaava. En mä rupee tappele ton kanssa. Tuohon mä en ihan pysty. Nenki muualla. Sulpidroppi on miinus 53. Elikkä tänne päin ja miinus 74. Eli täällä. Mihin sulpidroppi laskeutui? Mä en nähnyt sitä beaconia. Se on varmaan tuolla ylhäällä.
En mä vois sinne enää mennä. Hohoja. No, 65 blokkia tässä on satuttaja. Okei. Okei. Me just saatiin timanttimiekka. Huhuhuhis. Ujuma. Ujuma. Kysiisti. Hei, joo. Tää on mennyt ihan jees tää peli tähän mennessä. Käynyt ehkä vähän lähellä, mut ei se mitään. Mennään tänne tappaa tää, koska tää ei antanut meidän tappaa sitä aikaisemmin. Siitä. Napsastiin meille tappoja. Viimeinen pelaaja on täällä. Vitsi, sillä on hyvät kamat. Okei, tää voi olla vähän vaikea. Sillä on kaikki enchantattu. Okei, se on ihan pirun vaikea. GG. Me hävittiin tää peli, mut hei, kiitti kun katsoitte, toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, heittäkää peukkoja ja tilatkaa myös, että olisitte vielä tehnyt, jos on jotain parannusehdotuksia, saa heittää kommentteihin, ja tää oli tämmönen video tällä kertaa, ja me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti, heipä hei, ja oikein hyvää, mitä mä sanon, juhannusta, moi moi!